Sanoit. Oho. Wow. Moikka. Tuleeko tästä niinku kaksi kerroksia? Itse asiassa mä taidan kuolla just nyt. Mäkin kuolen, mulla on kaksi hitpointtia. Heppa. Heppa. Siinä. Aa. Bonfire, mutta nolla astetta. En välttämättä kuole. Ei kun joo, you're dead. Tänne. Paska. Hirvi tuli tähän. Riehu. Voi paska. Mäkin meni haastu. Voi vittu. Voi. Ja mä jäin vielä tohon sen. Ooh, damn. Random spawn lokaatiot on vähän einal mun mielestä. Kuoltua kamojen retriivaaminen kaukaa on myös aika einalla. Aamun odottaminen, jos satut kuolee kylmänä yönä, on super einalla. Koska sit sä et vaan voi pelaa sun mitä odottaa, että aamu tulla. Mut muuten ihan hauska. Voi helvetti, tuolla on AI. Mikä on? Ai on! Tuo. West. Joo, kämppi! Voi terve. Joku lokkasas haulikko! Polta loppu. Make it. Älä mene sinne, sä kuolet. Saras mekaniikka ikinä. Järve. Hei hei. Vähän jo. Ei nyt juossu. Tässä on kute. Joo.